Oikein mukavaa tiistai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Toivottavasti ääneni kuuluu. Täällä nimittäin tuuleksi sanoisinko ihan silleen kuhtalaisesti. Siellä on pördejä, pirdejä ja vaahtopäitä näkyy myös. Kyllä tuuleksii todella reippahasti. Ja ystävämme Arskakin siellä mollotteloo. Kyllä, mutta katsotaanpas mitä sitä olisi testipenkissä. Testissähän on tällä kertaa, kuulkaapa, sellainen kiekko kuin Marina. Tässä on pizza suikaleita, salamia, ananasta ja aurajyystöä. Ja gluteenit on pohja. Oho! Meinaa lähteä tää koko systeemi tästä leittää. Täällä mitään ihan todellakin tuulee. No, ei anneta sen haitata meininkejä. Joo, tämä on tämä gluteeniton pohja hässäkkäsysteemi, niin jotenkin musta tuntuu, että tämmöisellä pohjaa... Ei. Älä nyt lento oikeesti lähe. Niin, tällä gluteenittomalla pohjalla kun ottaa, niin tää on mun mielestä ehkä... Pienempi kuin normaalisti. Odottakaa, kun minä otan testipalaan pastitelaan, sikäli mikäli tämä pizza vielä on tässä mun sylissä, niin kohta. Siitäpäs ei kun maistelemaan Marinaa. Oi. Ei täällä nyt mahdottomasti tuule kumminkaan onneksi. Nyt täytyy sanoa, että on niinku semmoset hieman haasteelliset testiolosuhteet. Mutta Gale on tottunut vaikka ja mihinkä tässä vuosien aikana. Ei tunnu missään. Joo. Kyllähän tämä kuulkaas erittäin hyvä plätty on. Pohja on semmonen... sopivan kuohkea. Ja mitenkä se vähän reuna? On kuunnelkaa. Mut todellakin niin tämä gluteeniton pohja, niin tää on ehkä pikkusen niinku pienempi kooltaan kuin jos ottaisi ihan peruspohjalla. En oo nyt varma, mutta ehkä. Olikohan tää 13,5 €? Kyllä. Täytteitä on aika mukavasti. Toi aurajuusto on kyllä todellakin, niin se sopii kun nenää päähän. Mutta arvosanaksi Marinalle 4/5, nimittäin en muistanut ottaa nallekarkkeja tähän mukaan. Jalabenhoksia. Mutta tämmönen pikainen ja pienoinen testipätkä tähän, sanoisinko, että melko tuuliseen tiistai-iltapäivään. Piti laittaa lippis ihan väärinpäin, muuten ois lippis todennäköisesti yläpuolella. Joo. Hei, ei tämän kummempia.
näihin aurinkoisiin, tuulisiin ja upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa viikon jatkoa kaikille ja ai niin, eilen pienen pieni 50 testi ystävämme, toverimme Gargan syövereihin tuotti tulosta 400 € kotiutus. Elikkä suuren suuria voittoja kaikille, ketkä pelailette ja mahtavia kotiutuksia myös. Näihin kuviin ja tunnelmiin palataanpa tuossa vaikka perjantaina sitten Pimpelipompelien parissa.